Mutta jos haluaa laajemmin koko kropalle, niin vastaatte tämän soutuliikkeen. Tämä on toinen vaihtoehto, että te menette sitten tuohon, missä tulee vähän puolet kroppaa käyttöön. Ja esimerkiksi pipissäkin niin on olemassa tietty tuo taajavaihtoehto, mutta kaikki on saavutettu tämä painopakko. Nyt kun pääsee, mitä nyt on? 3-2 on paljon, se on vähän liikaa mulla. Kela polvi vähän koukkuun, ihan pieni koukku. Joo, varmaan eteenpäin.